Jemenin huthi-kapinalliset ovat aika ajoin hyökänneet Israeliin sekä ohjuksilla että droneilla. Huthit tukevat Gazaa hallitsevaa äärijärjestö Hamasia. Israel on todistanut sotilaallisen voimansa moneen otteeseen. Tässä beirutilaisessa katukahvilassa libanonilaiset siviilit kuuntelevat Hizbollahin johtohahmon vakuutuksia siitä, miten järjestö on valmiina vaikka Israelin maahyökkäykseen. Menikö viesti perille? Se on eri asia. Toimittajamme Antti Kuronen on Beirutissa. Yhdysvaltalaislähteiden mukaan israelilaisjoukot näyttävät ryhmittyvän pian alkavaa maahyökkäystä varten. Miten valmiita siellä ollaan laajempaan sotaan? Tämä Israelin sotahan siis olisi Hizbollahia vastaan, ei Libanonia vastaan. Pablo Hayesello! Täällä on vähän kaoottinen tilanne. Olen täällä siis rantapromenaadilla, jonne on hyvin paljon painut ihmisiä, Israelin ilmaiskuja. Ja itse asiassa nämä kaverit tässä ympärillä ovat Hizbollah kannattajia. Tässä joka tapauksessa Israel on aloittamassa jonkinnäköisen maahyökkäyksen Libanoniin. Israel ja Yhdysvallat ovat käyneet neuvotteluja ja Israel todennäköisesti tekee pienempiä hyökkäyksiä tuolla etelässä. No, talking. Hezbollah, Amul Ghalibun! Tässä alkaa olla vähän kaoottinen tilanne. Hieman kaoottinen tilanne. Pystytkö, Antti, vielä jatkamaan? Joka tapauksessa, mutta pystyn, ei tässä mitään. Eli Hizbollah on erittäin huonossa tilanteessa ja nämä kaverit siis tässä ovat Hizbollahin kannattajia. No Antti, olet tavannut siellä myös ihmisiä, jotka ovat joutuneet jättämään kotinsa. Mitä he kertovat? Joo, kyllä. Kiitos Antti tästä yrityksestä. Lisää tästä aiheesta myös illan A-studiossa, jossa Antti on myös mukana ja toivottavasti yhteys on sitten parempi ja rauhallisempi paikka. Mutta siirrytään sitten Venäjän tilanteeseen.